Hamin Quintans, joka kesken kautta saapui Kauhajoelle ja korvaa siis Tremaine Fordia, jonka nilkkavamma estää miehen pelaamisen. Oli harjoittelua kokeillut, mutta siellä on tekemään screenin. Vuoro jää korille, löytää sieltä kaksi viimeisintä rautoihin. Kun Quintans saa pallon korille, lähtenyt röykeästi ja itse suhteellisen vahvasti olla 5 pisteen johdossa. Kun Quintans jälleen pallon kanssa tarjoilee tuonne korjalle Koivisto, äskeinen kuvio toistuu toiselta puolelta. Tällä kertaa kuitenkin siinä hyvin puolustus mukana ja ohi menee ja Quintans jälleen upea. Kaventuu 8 pisteeseen, kun Watson tarjoilee korinalle Quintansille. Quintans, kakkonen kaukaa ja Hamin Quintans ja huilaa, niin tänään niitä huiliminuutteja on tullut kyllä enemmän kuin Quintans. Eskola Quintansille ja Quintans nostanut selkeästi tasoaan viimeisten minuuttien aikana jälleen pahan teossaan ja Quintans on suhteellisen paljon. Aivimme leikkaa ja tuossa yrityksessään ja Watson rauhoittaa nyt karhun peliä. Löytää Quintansin edestä heitto ohi menee. Levypallo saa Quintans. Quintans löytää korinalta Jonathan Bullockin jälleen. Quintans minuutista vastaan 5 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä. Quintans Sinoume lähtee nyt heittoon eturautaan ja Quintansin käsiin pallo pomppii. Mies syöttää sen nyt pois Watsonille. Watson takas Quintansille ja Hamin